Carter haki kasvuopeniin sen takia, että me saataisiin lisäboostia nytten kasvuun. Meillä on toiveena lähteä uusille markkinoille kasvamaan, kansainvälistymään. Ja me haluttiin saada sparrausta ja tietotaitoa täältä. Kasvuopenista mä odotin, odotukset oli korkealla, että saadaan konkreettista sparrausta meidän kasvuhaasteisiin, esimerkiksi markkinointiin, myyntiin ja tavallaan kansainvälistymiseen ja prosessien skaalaamiseen. Heti ensimmäisen kiitorantapäivän jälkeen se kirkastui, että mitä täältä oikeasti saa. Ja se on mentorointia, näkökulmia ja sitä oman ajatuksen haastamista. Toisena kiitorantapäivänä, kun tietää mitä odottaa, niin on saanut vielä enemmän irti, kun on osannut myös vähän niin kuin itse ohjata sitä, että missä sitä apua tarkalleen tarvii. Niin. Käytiin läpi yrityksen luvut, suunnitelmat, rakenteet, asiat, jotka saattaa jarruttaa kasvua, asioita, jotka sitten edistää sitä. Ja tältä pohjalta oli sitten helpompi lähteä vastaamaan näiden mylläreiden kysymyksiin. Jännittää ei tarvitse, vaan kun tietää mitä tekee ja on hyvin valmistautunut, niin sen jälkeen asiat kyllä menee hyvin eteenpäin omalla painollaankin. Olen saanut tosi paljon irti, ollut tosi hauskaa ja tosi paljon uusia hyviä ajatuksia, mitkä auttaa meitä, kun me mietitään meidän liiketoimintasuunnitelmia ja kasvustrategioita. Me ollaan tosi paljon juteltu markkinoinnista ja kasvusta, asiakashankinnasta siis, ja myös sitten kansainvälistymiseen liittyvistä prosesseista, että miten ne saadaan mahdollisimman tukevalle pohjalle alusta asti. Täällä on kuitenkin sellainen hyvä ja rento meininki ja semmoinen positiivinen ilmapiiri lähteä toteuttamaan muutosta. Huippu siisti päivä.